Arvoisat taiteilijat ja juhlavieraat. Kävin tutustumassa Kaarisillan toimintaan maaliskuussa ja olin erittäin vaikuttunut työstä, jota täällä teette ja taiteesta, jota sain nähdä. On ilo toimia näyttelyn ja taidetapahtuman suojelijana. Tänään avattavan Biennaalen teemana on rakkaus. Näinä aikoina teema on erityisen ajankohtainen ja tapa, jolla te taiteilijat olette ilmaisseet itseänne ja käsitelleet tätä teemaa, on koskettava. Teokset ovat yhtäältä henkilökohtaisia ja toisaalta koko yhteiskuntaa käsitteleviä. Rakkaus on tärkeä teemavalinta, joka haastaa meitä katsomaan itseämme ja paikkaamme maailmassa. Moni meistä on pohtinut rakkautta koko elämänsä, kuten filosofit, taiteilijat ja myös kasvattajat. Monelle rakkaus voi olla rajoja, toisille se on rajattomuutta ja vapautta. Rakkautta on olla kiinnostunut jostakin niin paljon, että siihen syttyy intohimo ja se täyttää mielen kokonaan. Joskus rakkaus myös unohtuu, kun mielessä on jotakin aivan muuta. Joinain hetkinä rakkaus käskee huutamaan ja pitämään ääntä niin, että sattuu. Toisinaan rakkaus löytyy hiljaisuudesta ja sanattomista viesteistä. Rakkaus voi olla huolenpitoa ja ajanviettoa omien rakkaiden ihmisten, eläinten tai kiinnostuksen kohteiden kanssa. Kuten tässä näyttelyssä varmasti näemme, rakkautta ei voi määritellä vain yhteen laatikkoon ja pitää siellä. Rakkaus pakenee määritelmiä. Näkisin, että jokaisen taiteilijan takana on myös joukko rakkautta arjessa näyttäviä ihmisiä, jotka auttavat ja tukevat taiteen tekemistä. Tukijoukot voivat olla perhe, ystävät tai toinen ammattilainen. Jokaisen tukijoukko on erilainen. Tahdonkin kohdistaa kiitoksia myös teille, jotka tuette taiteilijoita silloinkin, kun se ei ole helppoa. Teette sitä niin rakkaudesta toisianne kohtaan. Taiteilija saa toteuttaa visiotaan, koska te olette tukemassa arkea. Meidän tehtävämme politiikassa on varmistaa, että jokaisella olisi perustuslaillinen oikeus taiteeseen ja kulttuuriin ja jotta taide ja kulttuuri kukostaisi koko Suomen maassa. Taide lisää osallisuutta ja iloa elämään. Kiitos siitä, että olette kutsuneet minut Kaarisilta Biennaalen suojelijaksi vuodelle 2023. Toivotan teille, taiteilijat ja järjestäjät, valtavasti onnea tehdystä työstä sekä valtaisaa käviä menestystä koko tapahtumalle.